Se ei voi kiinnostaa vähempää, vaan ajattelin kuvata miehiä. Ai mitä kävi? Mitä sä laittaa sinne? Miksi? Vittu oli kallis vessapaperi. Miksi sen sinne vittu tuli? No se oikein mun takataskussa. Ota se vielä takas. En mä halua syödä kusessa. Kusit sä siihen no joo! No hyvissä! Perkele. Sinne se meni. Pissivitona. Voi jumalauta. Volvo 740 GL Grand Deluxe. Blau Book the Kingston SQR48 tuuttaa kasettipesästä aika kovaa soundia ja tässä on kyllä todella kova meininki kaikin puoli. Tää oli aikanaan ihan todella timanttinen auto, että se olisi jopa ministerisluokan tasoinen auto. Siitähän kertoo myös se, että takapenkit löytyy tuhkakupit. Tässä on kyllä automuotoilu, että se olisi jopa niinku automuotoilu helmiä. Kyllä tässä on ruotsalaiset insinöörit tahkonut kyllä 80-luvun puolessa välissä äärimmäisen hyvän näköistä peliä. Liukuhinnalta rullannut näitä noin 650 000 kappaletta ja Suomen tieliikenteessäkin näitä näkee vielä hyvinkin runsaasti. Kyllä tällä kehtaa veivaa. Mies voi katsoa toista miestä ilman, että siihen liitetään aina jonkinasteista seksuaalisuutta. Ja toisaalta vaikka siihen liitettäisikin, niin tuntuu, että miehillä on aina jonkinasteinen problemaattinen suhtautuminen toisiinsa, kun puhutaan esteettisyydestä tai ulkonäöstä. Ja tänään ajattelin hypätä tänne Berliinin Bread & Butter-messuille, järjettömän iso tekstiilialan messu, jossa ostajat ja myyjät keskenään tapaavat ja kohtaavat. Ja täällä voisi kuvata vaikka mitä vaatteita ja brändejä, mutta lopuksi ei voi kiinnostaa vähempää, vaan ajattelin kuvata miehiä, hyvin komeita sellaisia. Jotta homma ei jäisi pelkästään Bread & Butterin varaa, niin matkustettiin sitten vielä erikseen tänne Bright-messulle, joka on enemmän tämmönen street-skeittihenkinen messu. Ja sama homma jatkuu, katsotaan komeita miehiä. Hey, my name is Dan. Welcome to Bright. Hi, I'm Robbie from Abandonship. Hi, I'm Richard from Abandonship. Hello, my name is Julian. My name is Adrian Mara. Hey, I'm Carlos. Hey, I'm Maurice. Hi, my name is Jan.